kotipaja hommina vaihtaa nyrkillä ja kikkelillä pyörän laakeri tähän. Hehehe. Kokeillaan kotipaja hommina vaihtaa nyrkillä ja kikkelillä pyörän laakeri tähän. Kyllähän sillä vielä ajelis, mutta vaihdetaan nyt. Eilen laitoin vähän napamutteria mörriä siihen jo. Katsotaan kuinka hyvin lähtee auki. Tää meikäläisellä on niin huonot työkalut tää lähtee. Jotenkin nämä yli 20 vuotta vanhat Japanian raudat tuntuu olevan vähän näköjään kevyessä ruosteessa. Eihän totakaan tuot saa mitään kiinni. Jännittävää, lähteekö keskipultti auki. Kyllä se sieltä lähtee kohta. Liikuntaa on tapahtunut jo. Oho, ei se ollut kovassa edes, mutta erikoinen sokka. Vai onko se erikoinen? Ei oikein näe, kun ei jaksa kömytä tonne. Yritetään repiä pois se sieltä. Onks tää niin ruostunut, että ei 18 mene. Täytyypi antaa lämpöä ja yrittää varovasti avata. Oikein noheva kun olisi, niin otetaan noi auki ja raidepää, jos se lähtee, niin saatais ehkä tuo vetari pois tosta. Kokeillaan silleen. Mitään, näähän lähtee ihan kuin ottaa vaan. Ehkä tästä tulee vielä takaiskuja. No nyt. Tuo vähän syöpyn. Hirveen löysä tuntunen alapallo, mutta ei siinä välystä ole. Noin. Jännitys tiivistyy. Oho. Jarrukilpi on vähän lahon kuulonen. Sekin tuli sieltä. Tää on vähän nyt tämä kilpi sellainen, että täytyypi katsoa löytyykö tuolta Motonetista. Vai otetaanko pois vaan. Joo, tässä oli kyllä ihan turhat huolet. Huolet, että ei lähde tavarat irti. Yllättävän hyvin. Viimeisetkin kilvestä paskaksi. No hohoi, klonks lonks. Tämähän oli hieno kikka, kun antaa lämpöä, niin tää lähtee tää kooli. En tiedä onnistusko se tässä paikoillaan. Tuolla pikkutoholla kokeillaan. Ei taida onnaa tällä tavalla. Harmi sinänsä, olisi ollut kiva, kun se olisi toiminut tolleenkin. Kuviillot rälläkällä ja sitten vähän tuurnaa.
ja vasaraa. Oho. Vehkeet ei pysy käsissä, eikä tullut edes jälkeä paljon. Laakeri on ollut jo yön pakkasessa ja on joku chanssi saada se sitten menemään kohtuullisesti tonne. Ihanan näköinen. Vähän laitoin sinne mörriä ja elikkä irrotusöljyä. Saadaan sokka pois. On kyllä niin yhtä puuta, että annetaanko me sinnekin lämpöä, ettei se mene poikki toi sokka. On niin ohuet noin sokan päät tossa, että ei uskalla ihan hirveästi hakata. Riittääkö pieni poraus tohon? Saatais vähän väännettyä ja meisseli väliin. Porataan se poikki keskeltä, jos se saatais katkea siitä. No nytkö siellä on pieni rako? Saadaanko me sinne? Joo, eikö se nyt sieltä lähde? Ainakin, juhuu, niin. Heippa, kiitti ja heippa. Putsaamme rasvat pois ja vedetään vähän saumaa sinne sisään, niin se sieltä tipahtaa sit itsekseen pois. Ainakin toivottavasti. Vielä ei ole ihmettä tapahtunut. Kokeillaanko vähän naputella ihan vaan meisselillä. Lähteekö? Lähti liikkeelle. Ois vetänyt tonne ja tonne vielä, niin sit se olisi varmaan tipahtanut, mutta minäpä naputtelen sen pois sieltä. Todi. Nyt ollaan ohjelman puolivälissä. No niin, nyt on putsattu ja tämähän olisi kiva kun laittaa sitä uuniin, mutta ehkä me nyt jätetään laittamatta, vaikka ei ole emäntä kotonakaan. Siinä on nyt kylmä laakeri ja katsotaan minkälainen mittelö tän kanssa tulee. Hehehe. Lähtikö kuulat kävelee? Lähti. Nonni, sehän meni hienosti. Löydettäisiköhän me ne tosta vielä. Ei ole koskaan käynyt tälleen kotipajalla ja taas kävi. 4, 5, 6 kuulaa. En ajatellut, että tuo pääsee tossa irti, mutta pitäisi aina ajatella vähän pidemmälle. Kuulat löytyi, putsataan. Mitään vahinkoahan tässä ei ole käynyt vielä. Tämähän meni nyt kaiken kaikkiaan ihan hyvin, kun olisi ollut hienoa, kun se kooli olisi tippunut siitä navasta veksi
lämmittämällä. Ja sitten toi ulkokooli olisi tippunut tuolta olka-akselista kans itekseen pois ja laakeri olisi mennyt muuta kuin laittaa paikoilleen. Mutta näin tällä kertaa. Nyt meillä on kuulat siellä paikoillaan, koolit paikoillaan. Nyt meillä on siellä prikat ja pultti ja kokeilemme loppuun tämän. No niin, se olisi siellä. Ei mennyt ihan kuin römsöössä, mutta pohjassa on. Siinä oli meidän pihdit. Sehän lumpsahti sinne ihan nätisti. No niin. Oli sellaiset kyllä telvimiset nuokin, että kyllä se prässi vaan on mukava kapistus. Nyt on laakeri vaihdettu. Otin kilvenjämän pois. Pyörii vielä. Ei tunnu mitään ihmeellistä. Vaikka vähän sössittiinkin. Ensi kerralla voi taas miettiä, jos menisi johonkin missä on frässi. Ois mukavempaa ja paremmat mahdollisuudet sitten onnistua, mutta saa sen tehtyä näinkin. Näinkin. Saattehan työkin jotain viihdettä. Kattoo kun tyhmä äijä tekee ihan päin mäntyä hommat. Niin. Mutta ruvetaan kasaamaan sitä sitten sinne paikoilleen. Nyt lähdetään, siivotaan romut ja koeajolle. Onko ääni hävinnyt vai tuliko pahempana takaisin? Ääniähän täällä kuuluu tällaisessa Japanin laitteessa. Tää matkustusmukavuus ei ole mitenkään mukavaa kyllä. Mutta laakeriääni edestä hävisi. Katsotaan kuinka kauan hän kestää, kun tuli vähän pahoinpideltyä häntä. Ehkä se kestää meidän ajot. No niin, päätetään tämä tunarointi tältä erää tähän ja sitten seuraavassa episodissa taas jotakin muuta ihmeellistä. Näkemiin!